Tervetuloa seuraamaan Lappeenrannan Namikan ja Karkkilan ottelun jälkeistä lehdistötilaisuutta. Ottelu voitti Lappeenrannan Namika lukemin 73-63 ja kotijoukkueelta vastaamassa kysymyksiin ovat tänään päävalmentaja Audrey Connerly ja pelaajista numero 11 Johan Immonen. Vierasjoukkueelta vastaamassa kysymyksiin ovat päävalmentaja Kimmo Tolvanen ja pelaajista numero 23 Nestori Kivimäki. Kysymykset esitetään ensimmäiseksi pelaajille ja sitten siirrymme valmentajiin. Järjestyksessä vieras koti. Joten Kivimäki, omat kommentit pelistä. Tietenkin Coleman puuttu, mutta ei me oltu pelattu omaa peliä. Ei tiedetty hyökkäyksestä tehtiin, puolustuksessa ei ollut samanlaista aggressiivisuutta kuin ennenkin. Ja se kertoo lopputuloksen. Ja ensimmäisten 25 minuutin aikana olitte kuskiasemassa ja hallitsitte ottelua, niin mitä kävi viimeisen 15 minuutin aikana? Lopetettiin pelaaminen ja oltiin pehmeitä ja luultiin, että saadaan joka tilanteessa virheet niin kuin ekassa erässä ja ei pelattu omaa peliä. Kiitoksia. Sitten siirrymme kotijoukkueen pelaajan Johan Immosen puheille. Ensinnäkin onnittelut voitosta ja omat kommentit pelistä. No siis tiedettiin, että tulee olemaan kova matsi ja molemmat lohkon kärkiä ja yksi peli hävitty. Molemmat eikö ollut. Tiedettiin, että kova matsi tulee olemaan ja oikeastaan siis haluttiin ajatella vähän, että lähdetään jopa underdogina tähän peliin. Ja nöyrästi lähdettiin tekemään hommia, tosi ajoittain vaikeeta. Siinä käytiin vähän, molemmat kävi kuskin paikalla ja näin, mutta loppuun oikeastaan toi varmaan 4. erä ja 3. jopa, niin saatiin ehkä vähän enemmän sitä kuskin paikkaa, niin kääntyi sit näin päin tällä kertaa, mutta ei sen kummempaa. Ja pelialussa näytti siltä, että teidän joukko joutuu erityisesti virhevaikeuksiin heti alussa, niin miten pystytte nollaamaan sen? No ei minkäs niitä voi, siis näitä tulee ja toisaalta nämä on hyviä juttuja, että tämmöisiä tapahtuu tässä kohtaa kautta, että opitaan ja joudutaan reagoimaan tuollaisiin tilanteisiin yhtäkkiä siellä ei olekaan sitä meidän isoa esimerkiksi kodin alla ja pystytään pelaamaan ilman sitä ja näin niin kuin hekin tänään pelasi sitten ilman omaa isompaa kaveria. Hän on meidän kakkospaikan pelaaja. Hän on kakkospaikan pelaaja? Hän on pitempi, mutta hän on kakkospaikan pelaaja. No niin, no mutta joka tapauksessa tämmöisiä tapahtuu, että porukkaa jää pois ja siis minkäs niille voi, niiden kanssa pitää vaan elää. Ja sinullekin tämän kauden paras peli, 19 pistettä, 8 levypalloa, plus-miinus tilasto huikea, niin mitä kommentteja siitä? Oliko paras peli tänään? Oli tänä vuonna, 2024. No kyllä, no en tiedä, siis meillä on semmoinen joukko, että joku kavaa missä pelissä tahansa, niin sieltä aina joku nousee ja tekee niinku, että nämä on vaan peli muiden joukossa ja seuraavassa pelissä on todennäköisesti joku muu, toivottavasti kaikki. Että siis mennään omilla vahvuuksilla, jokainen tekee mitä osaa ja osa taas ei, mutta näin käy. Kiitoksia, pelaajat voivat poistua. Kiitos. Kiitoksia. Hei, kiitos. Ja sitten siirrymme valmentajapuheille. Aloitamme vierasjoukkueen päävalmentajasta Kimmo Tolvasesta, niin omat kommentit pelistä ensinnäkin. Vähän kaksijakoinen peli, että me mielestä aloitettiin aika hyvin, että pukuhuoneessa puhuttiin siitä, että kun Coleman rupesi oksentaa tuossa Kouvolan kohdalla, että hän ei tule pelaamaan, niin siihen piti käyttää energiaa vähän ehkä liikaa siihen, että sarjan paras pelaaja puuttuu, mutta mä luulen, että se oli hyvä juttu. Viime viikonloppuna torstaina pelattiin Uraa vastaan ja Visakko ja Neumann oli poissa kuumeen takia ja pelattiin tosi hyvä peli. Nyt ei saatu sitä hyvää peliä aikaan, mutta ei se mun mielestä ollut ihan surkeatakaan. Tietysti tuossa 3. jaksolla heitettiin 6 leijappia ohi korjalta peräkkäin. Oltiin vielä siinä vaiheessa pari pinnaa keulalla, niin se voisi jossittelemalla niin kääntyä. Mutta mitä sellaisessa tilanteessa voi tehdä, jos tulee oksennustauti ennen peli alkuun, niin miten valmentajana pystyt mukauttamaan kokoonpanoa ja pelityyliä sen mukaan, että nyt pitää poistaa pelaaja ja muuttaa pelityyliä? No ei, siis ehkä Julenin kohdalla kuitenkin se on sarjan paras pelaaja, kaikki sen tietää.
Ja se tuo semmoisen aggressiivisuuden meille, mutta sitten taas, että ei me haluta mennä sen taakse. Et niin kun, ei voi selitellä, että jos joku on poissa. Voi olla playerissa, että jollain menee season ending injury ja sitten joudutaan pelaamaan sille. Että niin kun, meidän pitää testata. Mä sen tiesin, että me tullaan häviämään vielä. Mutta ehkä pojat ei tiedä sitä. Mutta nyt te tiedätte. Kiitoksia. Ja sitten siirrymme kotijoukkojen päävalmentajan Aubrey Connerin puheille. First of all, Aubrey, congratulations for the win and tell us your comment about the game. Yeah, so I mean, like you said, they were missing their best scorer, so of course that puts them at a clear disadvantage. But even still, they played hard. The game was pretty even, and I think for us, we needed a game like that, no matter who is on the court. The game got kind of hard to understand the rhythm of it with some of the calls, and so I think that affected both teams' ability to kind of organize and play. I think the game got a little too rough at certain points, and then guys got a little too unconfident because you don't know where the calls are coming from. So, like I said, we won the game, but the good thing is that we both fought. It was a close game, and for both teams to have had some 20 and 30-point wins, I think we can both say at least we get something out of this. And now two of the top teams colliding here in Urheiltalo. You guys won. What kind of psychological advantage this gives to you guys if you're gonna face off again in the playoffs? Like I said, I don't think it gives anything. For us, it was just one game. I mean, the clear message for me was that I don't think we sat in here and said in the beginning of the season we were putting a team together that was going to be in this position. So if we were 6-6, no one would be saying anything. It'd just be like they're the favorites. We were in a good position to come into this game 12-1. We won today's game. We got our next game. That's how I look at it. Like I said, you would like to see a game with two top teams, that there be a little more consistency so the style can show more, so we can get a little bit more play done, but it is what it is. Right, thank you much. No further questions. Kiitoksia katselijoille ja kiitoksia valmentajille ja pelaajille. Tämä oli Lappeenrannan Namikan ja Karkkilan ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Kaikille hyvää illan jatkoa ja näkemiin.